on vähän semmoinen kausittainen kulttuurin kuluttaja. Että välillä tulee semmoisia kausia, joita tulee käytyä eri paikoissa. Ja sitten taas on semmoisia hiljaisempia kausia. Yleensä mä tykkään käydä katsomassa tanssiesityksiä. Tämmöisiä moderneja tanssiesityksiä, että missä sekoitetaan niin teatteria ja tanssia ja kaikkea mahdollista. Ne on mun mielestä kaikista hauskimpia. Sitten mä käyn katsomassa taidenäyttelyitä. Ja Valveilla mä tykkään käydä, koska siellä on hissi ja sinne ei ole kynnyksiä. Ja sitten siellä on mukava henkilökunta ja tosi kivoja esityksiäkin. Et sinne on mun mielestä tosi helppo mennä. Välillä tulee käytyä teatterissa. Et viimeksi mä oon käynyt teatterissa katsomassa Mielensä pahoittajaa. Olikohan se ruskealla kastikkeella vai ilman? Niin sitä kävin katsoa Anopin kanssa. Uusi kaupunginteatteri on ihan hyvä. Et vanhassa oli hankaluuksia liikkumisen kanssa ja sitten se oli tosi huono invavessa. Et se on niinkö muuttunut parempaan remontin myötä. Mutta hissistä olisi voinut tehdä vähän isomman, että kaikki ei mahu apuvälineiden kanssa sinne sisälle. Ja toisaalta taas ne pyörätulipaikat ei ole kaikista parhaimpia paikkoja tosiaankaan, että sä joudut aina sieltä tosi laajasta katsomaan. No, elokuvissa mulla ei tule ihan hirveänä käytö. Kyllä mä tykkään elokuvista, mutta mä en tykkää istua omassa pyörätuolissa niin esityksen aikana, kun se on jotenkin tehty niin liikkumista varten, niin sitten mä rupean käymään joka pakkaan kipiä ja mä kiemurtelen kauheana, että mä tykkään istua siinä oikealla penkillä. Ne penkit on niin huonoja, paitsi Starissa vanhan puolen penkit on pehmeitä, niin niissä on sitten paljon helpompi istua. Vähän pitempikin elokuva. Jos ajattelee Oulua ja esteettömyyttä ja sitten kulttuuria ja erilaisia kulttuuririintoja, täällä on niin hyvää ja huonoa. Että se on niin positiivista, että kaupunki tulee vastaan, että avustaja saa ilmaisen lipun eri tilaisuuksiin. Sitten taas jos ajattelee taidegallerioita, niin osa on tosi esteellisiä, että sinne ei pääse ollenkaan sisälle. Tai sitten avustettuna, mutta sekin voi olla vaarallista. Se on monesti hankalaa, että jos haluaisi mennä johonkin keikalle, niin jos ne on esimerkiksi semmoisessa paikassa, missä on portaita paljon, niin tietenkin sinne ei sitten pääse. Ja sitten vessat on monesti vähän haastavia, että pitäisi olla yleensä invavessa. Että voi mennä johonkin paikkaan tai sitten pitää olla niin koko ajan, että sä et syö ja juo mitään, että et tarvitse lähteä vessaan. Sitten taas ulkoilmajuttuissa niin voi olla se, että se maasto voi olla hankalaa liikkua. Että ei tarvitse välttämättä olla pyörätuolissakaan, niin sitten jos ei jalat toimi ihan kunnolla, vaikka käveletkin keppeillä tai rollaattorilla, niin sitten jos maa on kauhean muhkurasta, niin se on hieman haastavaa. Nykyään on uusi yhdenvertaisuuslaki. Se on tullut tänä vuonna voimaan. Niin se sitten itse asiassa velvoittaa kaikkia yrittäjiä järjestämään tilat niin, että ne on saavutettavissa kaikille. Se varmaan pikkuhiljaa lisää sitä tietämystä ja rakennetaan irtoramppeja ja muita, että pääsee sitten sisälle.